Nam nam. Moi. Viime päivinä lähinnä Helsingin Sanomissa on käyty keskustelua siitä, pitääkö asianomaisen omat tulot vaikuttaa siihen, saako hänen puolisonsa sosiaaliturvaa, esimerkiksi asumistukea tai toimeentulotukea. Eräs opiskelija, joka oli ostanut opintotuella osakkeita, piti täysin absurdina sitä, että hänen varallisuutensa vaikuttaisi hänen avopuolisonsa saamaan toimeentulotukeen. Ja eräs nuori opiskelija piti täysin käsittämättömänä, että vuonna 2017 niin hänen asumistukimahdollisuuksiinsa vaikuttaisi se, että onko hänen puolisollaan tuloja, riittäviä tuloja. Nämä nuoret ovat siis sitä mieltä, että on järjetöntä ja ainakin täysin väärin, että heidän omat tulonsa ja varallisuutensa vaikuttaisi heidän puolisonsa saamaan sosiaalitukeen, eli että ajatuksellisesti heidän velvollisuutenaan olisi elättää oma perheensä, oma puolisonsa. En tiedä, johtuuko sukupolvien välisestä kuilusta vai mistä, mutta mä olen näiden nuorten kanssa täysin eri mieltä. Sillä, jos se ei ole puolison velvollisuus oman itsensä lisäksi huolehtia myös perheestään, tässä tapauksessa puolisostaan, ja puoliso toisen tuloista ja varallisuudesta täysin riippumatta saisi esimerkiksi toimeentulotukea tai asumistukea, niin kuka silloin elättäisi tämän puolison? Veronmaksajat. Sinä ja minä ja muut veronmaksajat. Onko se siis luontevampaa, että oman puolison sijaan nimenomaan veronmaksajien, muiden veronmaksajien asia on elättää tämä puoliso, jotta se varoja ja tuloja omaava puoliso voi käyttää omat tulonsa ja omat varansa vain oman itsensä hyväksi, osakesäästämiseen tai lomailuun Etelämeren saarilla tai ostaa itselleen uusia kalliita vaatteita, käydä ilmeisesti yksin ravintoloissa, hienoissa sellaisissa syömässä ja niin edelleen. Hänen rahat on tarkoitettu mukaan vain hänelle itselleen ja sitten sen puolison elättäminen ei saa olla hänen piikissään, vaan sen puolison elättäminen tietysti kuuluu veronmaksajille. Asumistuen maksaa veronmaksajat, toimeentulotuen maksaa veronmaksajat ja niin edelleen. Eli jotenkin niin kuin siinä ajattelussa on luontevampaa, että veronmaksaja maksaa puolison kuin että asianomainen itse. Olen siis täysin eri mieltä. Mun mielestä se on jokaisen meidän velvollisuus pitää huolta paitsi itsestämme, jos kykenemme, niin myös lähimmäisistämme. Ja minulle toisenlainen päinvastainen ajattelu taas on aivan absurdia. Ei muuta, moi! Voi hitsin pimpula. Missä se on? Anna tänne. Sainpa. Että on hyvä.